Nyt Hylajams verkkokauppa kertoo, miten saat lavuaarit ja viemärit puhtaaksi Hylön altaan ja viemärin sovittimen avulla. Onko viemärisi taas tukossa? Tuleeko viemäristä pahaa hajua? Tuliko kaadettua sinne muutakin kuin vettä? Oletko pessyt hiuksia lavuaarissa? Kuuluuko viemäristä outoa pulputusta? Mitä kaikkea sinun lavuaarisi onkaan niellyt? Sieltä voi löytyä hiuksia, ruokamuruja, kahvinporoja, meikinjäämiä, rasvaa ja pesuaineita. Lisäksi sieltä löytyy likaa, ällöttävää limaa, erilaisia bakteereita, esimerkiksi kolibakteerit. Ja entäs se viemärin tunkkanen haju? Ei ihme, jos viemäri alkaa haista, tai tukkeutua. Tukkeutuuko lavuaari kerta toisensa jälkeen? Pulputtaako tai haiseeko viemäri? Nämä ovat merkkejä, jotka pahenevat ajan kanssa. Hylä hoitaa nämä ongelmat altaan ja lavuaarin tyhjennyssovittimella, nopeasti ja helposti. Saat raikkaan ja vetävän viemärin hetkessä. Sovittimen avulla Hylä käyttää veden imuvoimaa puhdistaen viemärin tehokkaasti, täysin, ilman vaarallisia aineita ja vahingoittamatta putkia. Nyt viemäri alkaa vetää paremmin. Hajut katoavat ja koti pysyy raikkaampana. Tämä Hylän altaan ja lavuaarin tyhjennyssovitin on edullinen ratkaisu viemäriongelmiin. Ei enää myrkkykemikaaleja eikä kalliita putkimiehen käyntejä. Hylän altaan ja lavuaarin tyhjennyssovittimella puhdistat viemärin nopeasti, hellävaraisesti ja ilman kemikaaleja. Sen käyttö on helppoa ja tuloksen näet heti Hylön vesiastiassa. Nyt vesi lähtee taas virtaamaan vapaasti. Tämä on luonnollinen ja ympäristöystävällinen ratkaisu. Se on myös turvallinen putkille, jossa ei ole putkien vaurioriskiä. Tämän jälkeen saat raikkaan ja vetävän viemärin hetkessä. Erityisen kätevä käyttää aina, kun viemärisi pulputtaa tai haisee. Antaa veden nyt virrata vapaasti ja pitää viemärit raikkaina luonnollisella tavalla. Näin käytät Hylän altaan ja lavuaarin tyhjennyssovitinta. Kiinnitä sovitin Hylän vesiletkun päähän. Lisää Hylän vesiastiaan vain vähän vettä, alle merkin. Laske lavuaariin vettä tulpan avulla. Laita käsi tai liina ilmanottoaukkoon, jolloin imu on tiivis. Avaa tulppa ja pumppaa sovittimen kautta vettä. Tyhjennä likainen vesi lopuksi viemäriin. Laita lopuksi Aqua Freshia muutama tippa raikastamaan ja tappamaan bakteerit viemäristä. Tyhjennä Hylän vesiastia välillä, joka täyttyy nopeasti Hylän imiessä vettä vesiastiaan. Vettä ei saisi olla liikaa vesiastiassa, toista tämä käsittely pari kertaa, jonka jälkeen vesi alkaa virrata selvästi paremmin. Tyhjennyssovitin on turvallinen putkistolle, ei tarvitse vahvoja kemikaaleja, ja mikä parasta, viemäri raikastuu hetkessä. Seuraavassa kuvat, jotka kertovat kaiken.